Meillä on Kuningas Kaalasta ja yhtyeen basisti tässä haastattelussa. Kysytään, että kuka ja mistä. Kuka on, mikä sun nimi on ja mistä päin on kotosi? Mun nimeni on Aimon Isumäki ja mä oon Helsingistä kotosin. Mä oon syntynyt Helsingissä. Mutta mun sukujuureni sattumoisin on ihan tästä läheltä. Rähkylästä on mun äitini kotosi. Siis karjalaisia sukujuuri? No näin voidaan sanoa. Okei. Okay. No tota, oot käynyt täällä ennenkin vissiin Karjalassa? Joo, kyllä mä oon sitä Rähkylääkin käynyt joskus katsomassa, mutta tai sitä paikkaa, mutta mä olin silloin kyllä aika nuori. Okei, okay. No tota, sä oot siis syntynyt Helsingissä ja millainen koti sulle siellä oli? No, koti oli oikein hyvä, ettei siihen voi missään nimessä mennä sanoa, että mulla on ollut oikein hyvä lapsuus ja isäni oli tämmönen, no isä oli sodassakin, että hän ehti jo, oli syntynyt 19, eli väärin muista, niin se oli 19, kun on syntynyt. Hän oli armeijassa, kun talvisota alkoi, niin kävi tämän pitkän kaavan. Ja tietojen mukaan äiti oli evakko silloin Viipurissa, kun sota alkoi, ja he tapasivat niihin aikoihin, ja 41, silloin he niin välirauha-aika meni naimisiin, ja sitten tästä tuli sitten Helsinki tämä koti, ja sitten sinne mä synnyin vuonna 57. Olin viides lapsi, ja niin. Oliko koti uskovainen tai kristillinen? Joo, koti oli hyvinkin kristillinen. Että okay. No sä oot saanut sitten nämä uskon asiat vähän niin kuin perintönäkö? No näin voidaan sanoa, että sekä mun kotini että vaimoni koti oli hyvin kristillinen, voidaan sanoa. Eli oot sä ollut uskossa lapsesta asti? No en eikä vaimonikaan. Sitä isäs uskon tulo oli, vaimoni tuli uskoon 80-luvun. Sanoit, olisiko sinulla 86 ja mä tulin uskoon 88. Okei, no miten sitä tapahtui? No se kävi käytännössä niin, että vaimoni kävi Livetsuurissa hänen siskonsa siihen aikaan, oli väärin musta, opiskeli siellä ja sillä matkalla sitten kääntyi uskoon ja sitten mä kävin sitten katsomassa vähän niin kuin vaimoni liityttyä elämäsana yhteys seurakuntaa, että mitä tämä touhu on ja sitten mä jäin sitten sille tielle. Okei. No tota, mitä sen jälkeen on tullut puuhailtua? Minkä alan miehiä? No koulutukselta niin olen tietotekniikan tradenomi. Siis olen aina teknisellä alalla, mutta se ehkä ero, että olen niin aikuisopiskelijana sen tehnyt, mikä on vähän muuttanut sitä, että olin radiossa äänittäjänä. Mä kävin semmoisen kurssin 70-luvulla ja sitten siinä ja vuorotyö, kun se oli, niin sitten mä opiskelin tavallaan sen työn. No silloin 70-luvulla ei montaa kanavaa ollut, eli missä firmassa tämä oli yleensä vai? No joo, ihan käytännössä se asia on niin, että mä olin tämmöisessä alihankintafirmassa, joka teki näitä koemassa Audiotronia. Ja sitä kautta sitten... Sarapaltion. Juuri Sarapaltion. Niin, sitä kautta tehtiin näitä paljon sen alan töitä ja siinä sitten opiskelija sitten meni Radio 1, kun tuli nämä paikalle Radio 85. Ja siellä mä olin sitten suoraan palkattuna Radio 1 10 vuotta. Ja siinä aikana luin itselleni sitten tämän tietotekniikan ravinnonin tutkinnon siinä työn ohessa suoritin sen ja sitten 95 kun valmistuin, niin sitten mä olin näitä Nokia-insinöörejä. Ja sitten siinä. No miten toi bassonsoitto on sitten tullut kuvioon mukaan? Onko se ollut nuoruudessa asti vai onko se myöhempää voi sanoa, että lapsuus, että 12-vuotiaana mä soitin herralle nimeltä Klaus Järvinen, katsoin nimen puhelinluettelosta ja kysyin, että ottaakohan mut oppilaaksi Oulun popiansopistoon ja siitä alkoi musiikkiharrastuksen. Ja tämä on se syy myöskin, miksi mä niin kuin radio pääsin aikana asti niin musiikkiäänittäjäksi, että mulla oli semmoista musiikkitaustaa, eikä pelkästään vain teknistä taustaa. Joo, no oletko puhelun musiikin saralla sitten muuta kuin bassoa soittanut ja tämän... Miten sä oot hommailu siellä? No käytännössä niin kuin passo oli mun pääsoitin aikana, suoritin siinä mitä siinä Oulun popiansopistossa sen aikaisessa pystyi tekemään ja sen peruskurssit siitä ja sitten kitarasivusoitin ja soittimilla sitten on joskus soittanutkin ihan ammatikseenkin soitin yhdessä vaiheessa Roxin nimisessä yhtyeessä. Mutta tosissaan niin se leipätyö teki sitten sen, että kun mä Helsingissä asuin ja ne studiot oli siellä ne radioasemat, niin tietysti se ei piti niin paljon kiertää, niin ja. Se oli semmoinen keskeinen osatekijä tässä. Ja sitten vastaus suoraan tähän kysymykseen, että mitä mä puuhan, niin niiden puitteissa mä sitten jäin ja sitten kun mä tulin uskoon, niin sitten yhdistysryhmissä mä oon ollut
Elävä sanayhteyden yhdistys on osoittanut paljon ja sitten tehnyt äänityötä myös tuota näissä kokouksissa. Ja sitten nyt tässä viimeisen produktio tai päälaoloproduktio on sellaiset, että mä sovitan ja sävellän ja opetan niin Veijo Paltsarin käsikirjoituksen, joka on vanha 91, kun se nyt oli tehty, muistaakseni se leima on siinä paperissa, niin se on Jumalan suuri produktio. No mikäs tämän produktion, onko tämä sanoma nimenomaan se, mikä nimikin on? No se on se sanoma. Miten se kertoo tässä? No se kertoo hyvin tämän klassisen tarinan. Siis se alkaa Jeesuksen nuoruudesta, milloin hän sanoi, että se on raamatullinen. Se on hyvin raamatullinen, joo. Mutta Baltzar on kirjoittanut sen tähän päivään. Että hän on niin kuin muuttanut sitä siten, että ne keskustelut niin kuin tavallaan käydään. Vaikka se näytelmä kertoo siitä omasta ajastaan, niin siihen on otettu tämmöisiä asioita, että käytetään sanaa välillä markkinatalous ja näin, että te olette tehneet ryöväreiden paikan, että markkinatalouden ja tämän ja siinä. Mutta ne on niin kuin sanottu, niin ne on tämän Veijo Paltsarin kirjoittama, ja se on julkaistukin joskus se teos, ja siihen kirjoitti musiikin tällainen aikana kuin Jere Laukkanen. Mutta Paltsar on nyt kirjoittanut uusiksi sen käsikirjoituksen, ja tämä johtaa siihen, että siinä on oli se 3 vai 4 uutta kappaletta, joista mä nyt olen 3 säveltänyt ja 2 on hyväksynyt yhden pannut roskikseen ja käskisin, kun säveltää uusiksi, eli tämä Juudaksen omantunnon tuskat ja hirtäytyminen, niin sitä. Se, onko se joku musikaali vai? Joo, se on musikaali. Tulee esittää tuolla Teppeliaukan kirkossa, mutta ainakin näillä tietojen mukaan lokakuusta ja oliko nyt joku 15 niitä esityksiä, että mä siinä sitten soitanen, kuten sanottu, niin sovitaan nämä vanhat Jero Laukkasen säveltämät kappaleet. Tämä johtuu siitä, että niistä on osa sävelletty siis neljääniselle kuorolle, siis täydelle kuorolle ja kirkkouruille. Huilu saattaa olla mukana tai tällaisia, mitä nyt tässä produktiossa ei ole, vaan tässä on nyt semmoinen 15 nuorta henkilöä, jotka on keskimääräisesti lukion ihan lopussa. Yksi kirjoittikin justiin sanoi mulle edellisissä harjoituksissa, että kirjoitukset oli päättynyt tässä. Ja tämä tarjoaa niinku mahdollisuuden näille nuorille, että siinä on saatu rahaa käsittääkseni niinku lähinnä just opetusministeriö, kulttuuriministeriö puolelta pientä tukea ja mahdollisuus ja kirkko tullut siinä vastaan just, että sitten on se Tempeliakon kirkko esittämispaikka näin tälle. Ja näille tarjotaan tässä niinku oppia ja käytännön mahdollisuus päästä mukaan tämmöiseen produktioon. Eli mä opetan heitä laulamaan ja sitten tällaisia ihan yksinkertaisia perusasioita musiikista, kuten niinku, et nuoteista, että nyt on tämmöisessä sävelajissa, että nyt lukekaa sen verran, että tämä perustuu tämä opetus tämmöiseen niin elämyksen kautta oppimiseen, lähinnä käytännössä korvakuuloon. Okei, eli sä pidät mielekkäänä toimia tämmöisessä jutussa mukana, jossa sanomaan Jumala on suuri? Juuri näin. Okei. Ja sitten se, että mun sydän on siinä näiden nuorten puolella, että teatterialalle on hirvittävän kova kilpailu. Että tämä tarjoaa niille mahdollisuuden, siis ihan pystymetsästä, niin on äärimmäisen harvinaista, että sä voisit päästä niinku alakoulutukseen. Joo. Et kyllä kilpailu on hirvittävän kovaa. Mutta ehkä sinne saa elämän eväitä, kun tämmöisessä produktiossa mukana sitten nämä nuoret näyttelijät ja muusikotkin sitten, jos eivät ole vielä sisäistäneet asiaa. No uskon juuri näin, että siis toki siinä, ja sanomahan on se, että jos joku ilmoittautuisi esimerkiksi, että hän ei niin kuin allekirjoita tätä raamatullista sanomaa, niin sitten voitaisiin varmaan käyttää hänelle, sanoa hänelle ystävällisesti adieu. Mutta kaikki nämä ihmiset on kyllä hyvin kristillisesti mukana tässä. No siunausta ja menestystä tälle produktiolle, niin kuin muidenkin elämässä, ja kiitos kun olit mukana. Kiitos.